No niin, lähdetäänpäs ABClle tankkaamaan. Saamareet on kylmä. 7 astetta pakkasta ja tuulee. Niin hemmetti. Ja löpökin on kohta loppu. Ja joku voi ajaa polkupyörällä tämmöisessä viimassa. Ei tuu mitään. No on se nyt jonkunnäköinen tuuli. Noita lippuja kattoo tuo Salossa, mitkä on tuo sillin pihalla, niin on siellä. Kyllä siellä on. Ja täältä tulee vastaan auto. No niin. Joo, tuossa on se on ei huoli ollenkaan käteestä. Sinne ei mennä, kun ei se ei huole käteestä. Koska nyt käteisellä tankataan. Sinne ei mennä. Tule nyt siellä. Ei voinut käyttää vilkkuu. Helvetin urma. Liikenteen sujuvuus 0, kun ei käytä vilkkuu. Pakko pitää autoakin käynnissä, sehän tonne uloshan jäätyy. Muutama minuutti on ulkona, niin kyllä on näpit niin jäässä. Onneksi on piposet tää päässä, ettei pää jäädy. Joo, kyllä. Joo, ei olisi uskonut, että tostakin niin kun tulee huomautus tekijänoikeudesta tosta videosta, kun mä laitoin sitä musiikkia sieltä Adobe Premierestä. Vieläkin ihmettelen sitä, että miten siitä voi tulla. Sitten jotain vielä, että niinku rahaa jää. No sehän muunhan piti muuttaa se videon nimikin sitten vielä. Mä menin senkin muuttamaan, vainoin sen musiikin sieltä YouTuben valikosta. Toivottavasti siitä nyt ei enää tule mitään ilmoituksia. Olette rikkoneet sitä ja tätä, mutta teidän ei tarvitse ryhtyä mihinkään. Mä en ymmärrä niinku ihan sairasta. Eihän tommosella ole mitään verkaa sitten. Eihän niitä uskalla käyttää niitä editointiohjelman musiikkia, jos siitä tolleen käy. En ymmärrä. Pitääks tossakin joku, pitäisikö joku teostomaksu maksaa, että saa käyttää niinku kaikkea? Se pitäisi muuten selvittää. Tietääkö kukaan tästä asiasta mitään? Saisiko silloin käyttää ihan mitä musiikkia vaan siellä? Jos maksaa teostomaa. Ja paljon ne teostomaksut ylipäätänsä on? Onko se joku kauhea summa? Sitä pitäisi selvitellä kyllä. Jos joku tietää, niin voi laittaa kommentteihin. Kyllähän tosta nyt pitää tulla loppu, eihän tommosta voi olla. Mä videoita lyön sinne kanavalle. No se on ainoa biisi, on ollut se joku, mutta eihän silti tule mitään. Sehän on silti ihan niinku kauheeta kräppiä, ei tommosta. Ei tommonen voi jatkoa, en mä voi tehdä tolleen. Toi on huono juttu. Saa koko ajan pelätä. Tuleeko joku ilmoitus sieltä, että olet taas tehnyt jonkun. Ja sit tulee varmaan joku, ettei saa jotain, ei saa julkaista videoita tai jotain. Ei saa julkaista kuin muutaman minuutin video. Eihän siitä tuu mitään. Täytyy selvitellä tuota asiaa. Ei voi ottaa mitään tommosia ilmoituksia enää. Muuten tässä menee kaikki ihan päin helvettiin. Täällähän nyt on taas jono. Mitä hemmettiä kytkee täällä nyt taas? Tuleeko se nyt sieltä? No ei. Mennään tänne. Mennään kohti Apsia tankkaamaan.
hienot valot tuolla sillalla nykyään. Pitäis käydä kuvaan nuo valot. Tuo Jakomäen alikulkusilta. Katsotaan nyt, onks tänne jono. Ei kai tää nyt tämmösellä pakkasella voi mitään kauheita jonoja olla bensa-asemalla. Eipä taida olla. Eipä taida olla. Tänne lapsellekaan mitään jonoa. Eipä taida olla jono. Onneksi minähän käyn nyt tankkaamassa tää heti aamuun. Heti aamuun käydään tankkaamassa. Kummalla puolella se tankki oli? Tällä puolella se on. Tällä puolella oli tankki ja pistooli on tuolla. Noin. Joo, otetaan avaimet pois, ettei käy silleen niinku joskus, että meni ovet lukkoon. Se tuli nyt sinä sijattu tänne. Katsotaan, missä se oli. Missä se oli se tuolla? Noni. Nyt lähdetään tankkaamaan. Ei vielä. Tää on ihan niinku, ahaa. Vai tämmönen väliaikatieto? No niin, ja valmis. Ja nyt lähdetään sitten tankka. Jemmetti. Voittaa heti vastaan sitä. Diisseli. Nyt tulee tankki. Mitä? Aha. Taas niinku katkoo. Tää on kyllä kumma juttu. Aina katkoo. Joo, nyt on tankkaus suoritettu. Jatketaan tästä.